Tervetuloa tänne koneklinikalle Paimioon. Kuten huomaatte, klinikan maine on kiirinyt ulkomaita myöten. Ja Ruotsista on saapunut tällainen Åkerman klinikalle. Ja nyt meidän pitäisi ruveta tutkimaan Åkermanin, leikkisämmin kutsuttuna Åkevaan Ruotsista. Pitäisi ruveta tutkimaan, mikä Åkea vaivaa. Näissä koneissahan on yksi hankaluus se, että saada selville mikä niitä vaivaa, niin siinä täytyy vähän aluksi, niin kuin täällä Turussa päin sanotaan, fundeerata, koska ne ei kauheasti puhu eikä pukahda, mutta täällä klinikalla on erikoisuutena sellainen, että ollaan kehitetty tämmöistä kuuntelua, hiljaisen kuuntelua, koneen kuuntelua. Se toimii sillä lailla, ja vähän työkaluja. Itse asiassa tässä on hyvä työkalu, tämmönen metalli juttu. Ja se laitetaan tuohon korvalle noin, otsaluuhun tavallaan ja painetaan tuohon noin. Niin tällainen kuunnellaan koneita yleensä. Ja no niin, sehän rupesi heti pamplaamaan täällä tämä Åke-poika. Joo, elikkä Åke kertoo nyt tällainen. Mä sit tästä nyt suorana lähetyksenä tavallaan Åken ajatuksia. Joo. Just. Joo. Åkella on tuo vetoperä vuotaa. Oi. Joo. Et ollut kovassa käytössä. Just. Noniin. Kylläpä tämä nyt riittää. Mä en tästä nyt kauheasti sen tarkemmin. Jees, hyvä. Joo. Eli vetoperä vuotaa siis. Ollut kovassa käytössä varmaan. Ja. Nyt meillä. Noniin. Ei siinä mitään. Meidän täytyy ruveta tutkimaan ja täällä on vähän työkaluja. Aha. Otapas tuosta, mulla on täällä tämmöiset analysointilaitteet ja pannaan tuosta sähkö tuonne ja otas tuo lähemmäs tuo. Sitten ovat tämmöiset instrumentit täältä. Jees, eli täältä löytyy tämmösiä. Nämä on erittäin hyviä värkkejä, kun peräjuttuja tutkitaan, niin täältä löytyy tämmöstä. Ja ei, nyt sieltä rupeaa jotain juttua tulemaan ja kuuluu ihan melkein ilman tätä työkalua. Joo, ei satu. Ei, ihan hellästi. Joo, kyllä. Selvä. Joo. Ymmärrettävistä syistä Åkella tuli pikku hätä kun näki nämä laitteet. Ja sanotaan näin, että kun tämäkin klinikka on aika alkuvaiheessa, niin tämä käyttökään nyt on niin varmaan en ole ihan, toivottavasti ei ymmärrä suomea, niin ei varmaan ole ihan hellää, mutta kokeillaan. Eli vetoperä. No sehän on täällä. Vetoperähän on tässä hyvin lähellä näin. Pannapas nuo tuohon. Ja sit, noniin. Ihan rennosti vaan. Tällä näkee, kato, pieniin paikkoihin. Eli täällä on linssi. Tästä katsotaan ja tuolla on silmä. Tää työnnetään sinne kriittiseen paikkaan ja sitten sillä voidaan katsella, että mikä siellä on sitten vika. Joo, nyt ihan rennosti vaan. Eli tuolla on se. Tuolla täytyy pikkasen hellästi. Noin, hellästi avataan tuolta ja sitten vähän kurkkaillaan tuolla. Joo, nyt ihan rennosti vaan. Jees. Nyt me päästään tuonne sisään. Joo. Kyllä Åke oli jo oikeas. Kyllä. On ollut kovassa käytössä, joo. Täällä on niin sanotusti huulitiivistehän täällä on ihan sökönä.
Joo, kyllä. Tämä on harvinaisen selvä juttu. Tässähän ei auta mikään muuta kuin tuosta puretaan ja sinne joko laitetaan uusi huulitiiviste tai yritetään kiristää sitä vanhaa. Sillä se menee. Jees. Mut nyt täytyy lopettaa tää, koska tän jälkeen tää menee niin hurjaksi tää homma, kun tässä ruvetaan touhuumaan tätä peräjuttua, että nyt palaamme sitten taas toisin aihein asiaan. Kiitoksia.